No niin, moi moi taas kaikille. Tota, nyt mennään sitten kanverkkoihin tässä ö, neuroverkkopuolella ja, ja tota, katsotaan mitä ne on. Ja, ja tota, mä yritän nyt kertoa sillä lailla nämä perusasiat, eli mä en kauhean, kauhean tuota, ö, syvälliseen mene, mutta että kun tulee... Tota, jossain juttua näistä kanverkoista, niin tiedätte vähän, että mitä, mitä nämä, minkälaisia nämä on. Ja, ja mä voin laittaa tuonne tota, videon kuvaukseen niin, niin, tieteellisiä artikkeleja ja, ja, ja tota YouTubestakin, kun kirjoittaa vaan, että Can Networks, niin sieltä alkaa videota löytyä. Eli tota, erittäin hyvää matskua löytyy kyllä, jos tämä kiinnostaa. mä kerron nämä perusasiat tässä. Ja tota, mä tein tähän taas tämmöset, tota, luentomatskut, niin käytetään niitä. Te tarvitse ihan sokkona mennä. Elikkä, elikkä tää on siis, äh, tota, generative adversial networks, eli kan lyhennettynä. Ja mä käytän tätä kanverkkoa nimitystä tästä nyt ihan, en, en rupea tätä pitempää hommaa nyt käyttää muuta kuin tässä alussa. Ja tota, ja siis nämä niin kuin generoi uutta matskua tämän, niin kuin, tämän tällaisen training-datan. Me annetaan sille jonkinnäköistä training-dataa, ja se pyrkii äh, sen training, äh, siis matkimaan sitä training-dataa, tekemään samantyyppistä dataa. Mitä, mitä se on saanut sieltä training Äh, millä se on niin treenannut. Ja tota, mehän ollaan tähän asti puhuttu ainoastaan tällaisista... Öö, no mä näytin sitä yhtä, yhtä tota, tekstin generointi, tai se lyhenti sitä tekstiä pienempiin, mutta periaatteessa se generoi uutta tekstiä, niin se nyt jollain tavalla voisi olla tämmöinen. Mutta, tota, mutta enimmäksiähän me ollaan, ollaan oltu, oltu, sillä, että me, meillä on esimerkiksi kaksi mahdollisuutta, Että onko se vaikka kissa tai koira se kuva, ja se pyrkii siitä, siitä saamaan sen niin kuin oikeaan kategoriaan. Eli me ei olla vielä tehty tavallaan mitään niin kuin uutta. Tää, tää, nämä on sellaisia malleja, että nämä luovat uutta. Ja, ja tota, tämä on niin tosiaan yksi kuumimmista tota, aloista tekoälyssä tällä hetkellä. Ja, ja tota, näiden isänä voidaan, tai ainakin. Tota, jos en, no voi melkein sanoa, että isänä voidaan pitää tällaista kuin minun hyvää henkilökohtaista Twitter-kaveria, niin kuin Ian Goodfellowta, joka, joka tota, on kirjoittanut erinomaisen tieteellisen artikkelin näiden asioiden pohjalla. Mä, mä, linkkaan sen tuohon. Että jos, jos Lontoon kieli vähänkään taittuu, niin kannattaa, nämä asiat kiinnostaa, niin kannattaa ilman muuta lukea. Se on erinomainen artikkeli ja sitä pidetäänkin. Mä en nyt nykypäivän tilannetta välttämättä tiedä, mutta tässä puolitoista vuotta sitten niistä pidettiin niin kuin tärkeimpänä tekoälyä käsittelevänä tieteellisenä artikkelina. Ja tota, nämä tota, niin kuin Nämä Canma verkot niin koostuu kahdesta eri osasta. Tällaisesta kuin generator-osasta, eli g ja sitten tota, D-stä, eli diskriminaattorista. Ja tota, mulla oli tossa hyvä kuva siitä, mutta mennään seuraavaan kalvoon vielä ja katsotaan sitten sitä kuvaa. Eli mä nyt en rupea piirtämään tätä kuvaa, koska täältä löytyy tota netistä, netistä löytyy äh, tota, tästä toinen, toinen tällainen englanninkielinen äh, tota, luentomatsku, niin, niin, siellä oli piirretty hyvä kuva, joka selventää todella paljon tätä asiaa. Eli tämä G, eli generator, niin se pyrkii generoimaan mahdollisimman hyvää dataa sen training datan pohjalta. Eli se pyrkii matkimaan sitä, kun se on saanut jonkinnäköistä training dataa sieltä, niin se pyrkii tekemään mahdollisimman lähelle sitä oikeaa. Ja tämä D taas sitten tota pyrkii niin kun, kun tämä G antaa sille Dlle sitä, sit sitä, tota, eli tämän D:n inputti on, on tota se, sen tämän gen outputti, eli siis tämä saa sitä training dataa ja se pyrkii tota, luomaan sitä omaa dataa sieltä sen training, trainingin perusteella, ja sitten se antaa outputtiin sen, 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 sen tota, datan, minkä se on generoinut sieltä ja se antaa sen tälle Delle niin Dn inputiksi, ja, ja tota, sitten tämä Dn tota, outputti on, että onko se, onko se niinku, ä, oikeata dataa, onko se true vai false dataa. Eli siis, elikkä, elikkä, tota, tätä voisi sanoa nyt tällä lailla, että tämä G on, on väärentäjä ja tämä D on poliisi, joka pyrkii niin kuin, tuota, saamaan sen väärentäjän kiinni. Ja tota, joo, elikkä, elikkä tämä niinku pyrkii, pyrkii, tunnistamaan sen, sen generoidun datan. Ja toi G pyrkii tekemään sitä. Ja, ja tota, että treenin myötä, kun nämä treenaa, nämä mallit treenaa, niin se G muuttuu yhtä niin kuin paremmaksi ja paremmaksi generoimaan sitä dataa, että tämän D on vaikeampi tunnistaa, että onko se oikeaa dataa vai sen, sen tietokoneen generoimaa, eli tämän G-generoimaa. Gen Mutta taas sitten toisaalta, niin tämän D niin kehittyy siitä koko ajan niin tunnistamaan sen paremmin ja paremmin. Eli näin sparraa toisiaan, ja sitten jossain vaiheessa, kun jos tämä onnistuu tai treenaus todella hyvin, niin tulee sellainen, tota, sellainen verkko, joka pystyy generoimaan meille todella hyvää dataa. Tämä D, D-osa siitä pystyy tunnistamaan, että onko se oikeaa vai, vai niinku dataa todella suurella todennäköisyydellä, mutta tämä D ei saa enää sitä kiinni, eli se se, sen geen generoima data on niin hyvää, että se näyttää ihan niin kuin ihminen olisi sen tehnyt. Esimerkiksi tekstin, tai, tai musiikin, tai kuvien. Eli niin, nämä niin kuin sparraa toisiaan sillä lailla. Ja tota, tämä on nyt se, niin kuin se yksinkertaisimmillaan se homma. Mä nyt näytän sen kuvan vielä, mitä, mitä tota, Näette, näette, sen rakenteen, se oli mulla täällä. Mä laitan tämänkin, tämänkin tuota, niin, niin tää, tää tota, generator, niin se tekee tommosen kuvan, ja sitten tota, ää, tämä, tämä D, tämä discriminator, myös niin tota, treenaa tällä oikealla datalla, eli se, se niinku yrittää, se Tietää, minkälaista se oikeasti se data on, ja tämä antaa tämän oikean datan mukaan tällaista sen generoitua dataa, jonka sen tavallaan niin kuin generoi tämän, se pyrkii matkimaan tätä dataa. Ja sitten tämä niin kuin pyrkii päättelemään, että onko se oikealta vai väärää. Ja sitten kun tämä muuttuu tarpeeksi hyväksi tämä malli, niin tosiaan tämä, tämä, tämä pystyy tuota, ää, luomaan sellaista dataa, että tämä... D, vaikka se, on, vaikka se on todella hyvä tunnistamaan sitä, niin se ei saa enää siitä missä jossain vaiheessa kiinni. Eli tämä on nyt niinku se yksinkertaisimmillaan se asia. Niinku aj ajatuksen tasolla niin tämä on aika yksinkertainen. Ja, tota, ja, ja sitten missä sitä nyt sitten käytetään? Eli kaikessa, mitä, missä generoidaan. Eli kuvia, kuvien generointia. Mä oon nähnyt tällaisiakin, ja netissä on juttuja, että siis tekstistä pystytään generoimaan ihan tota, kuvia. Etkä jos siellä kerrotaan, että mitä se kuva esittää, että esimerkiksi, esimerkiksi tota, oliko se nyt, että mustekalan näköinen leija lentää taivaalla ja, ja tota, siinä rannalla pelaa, pelaa ihmiset niin kuin, tota, rantalentopalloa, Mä muistelin tällaisen kuvan nähneeni, tai siis tällaisen, tällaisen tota, use casein, eli, tai test casein nähneeni. Ja se, se pysty generoimaan tasan sellaisen kuvan, mitä, se, mitä siinä tekstissä luetaan, ja tämä tää, tää tota, D ei saanut enää sitä kiinni, että onko se oikea vai, onko se oikea vai sen mallin generoima kuva. Ja, ja tota, tekstissä tietenkin tätä voidaan käyttää, eli me voidaan, me voidaan luoda Sellaisia malleja, jotka, jotka tota, niin generoi mahdollisimman hyvää tekstiä, ja sitten me, sitten me sparrataan sitä tuolla D-llä. Niin, että, että jos ei se saa sitä kiinni, että se on, on tota, tietokoneen tekemää, niin se on sitten todella hyvä tekstiä. Sitten musiikki, säveltäminen, eli, eli näähän tekoälyt nykyään säveltää paljon. Eli siinä voidaan käyttää. Ja sitten tota, tällaisessa niin pelisuunnittelussa, Eli siis, no, esimerkiksi niin kuin kenttäsuunnittelussa, niin me voidaan antaa tällaisen mallin tehdä meille, meille tietokonepeliin kenttä niin, että se näyttää ihan ihmisen tekemältä, eli se, se, on todella sattumanvarasta se, tota, se kenttä, ja, ja tota, sitä ei pysty enää mitenkään erottamaan, että onko se, onko se nörtti tehnyt vai onko se, tota, se tekoäly tehnyt. Ja sitten tällaiset niin kuin pelisuunnittelussa, kun puhutaan pelisuunnittel pelisuunnittelussa, niin luodaan esimerkiksi taivas, niin siellä käytetään niin kuin tällaista skydomea, tai sitten sky, skyboxia. Ja meillä on yleensä muutama semmoinen, semmoinen tekstuuri taivaasta, niitä pilviä esimerkiksi. Että me, mutta siis se, se kun tota, sä katot siitä jonkun pelin tekemää tai pelissä olevaa taivasta tarkasti, niin siellä ne pilvet niin kuin on, on, tai se generoi niitä niin kuin samalla lailla, eli, siinä ei ole niin kuin sillä lailla mitenkään eroavaisuuksia, että sä pystyt sanomaan, että tämä on tietokoneen generoima. Niin me voidaan periaatteessa tällaisella, tällaisella, mallilla niin luoda todella audiovisuaalisesti tota realistisen näköisiä niin virtuaalimaailmoita. Ja kaikkihan me tiedetään, että me elätään jonkun korkeimman, korkeimman tota, tietoisuuden luomassa matriksissa. Eli siis eli tällä tavalla ne sen tekee sitten. No niin, sitten mitäs ongelmia tässä nyt sitten on? Eli elikkä, elikkä, tota, elikkä, siis <coughs> tässä toteutukseen tarvitaan kaksi verkkoa. Tota, tällaisia ö, yleensä niin kuin recurrent ja, ja kon, Ja mekin ollaan nyt jonkin verran tässä katottu, niin, niin tota, sen treenaaminen on todella hankalaa niin kuin yksistää, mutta nyt kun meillä pitäisi olla kaksi mallia, jotka niin kuin keskustelee keskenään ja, ja, tavallaan se niin kuin kaikki asiat riippuu siitä toisesta. Eli jos, jos D, D Töppää, eli se ei, se ei niin kuin opi, opi tunnistamaan, niin silloinhan tällä, tällä tota, keellä menee tavallaan kaikki niin kuin läpi sieltä, mutta sitten sit kuitenkin oikeasti, niin se ei osaa yhtään mitään. Ja, ja, tota, ja tämä on just niin, kuin, että ne molempien mallien pitää olla niin kuin huippuluokkaa, muuten se ei toimi. Ja niiden pitää keskustella keskenään hyvin. Ja sitten tosiaan, että tämä on tosiaan työläs treenattava. Ja sitten, sitten tällainen, että se G voi oppia huijaamaan, ja oikeasti se ei opi mitään. Eli kun se antaa sinne tota sitä dataa niin sille Dlle niin inputtina, eli se kysyy, että, että onko toi oikein, että onko toi oikein ja onko toi väärä, ja, ja, tota, ja, se saa siitä palkinnon, jos se pystyy huijaamaan sitä, sitä niin jossain vaiheessa, jos emme katsota mitenkään tarkasti, niin on mahdollista se, että, että se G tavallaan alkaa oppimaan, että kun se tietää, että aha, että mulla menee nyt muutama, muutama tällainen äh, tota, äh, keissi niin kuin läpi sieltä, jota se D ei niin kuin tunnista, niin mä annankin ainoastaan ne. Ja, ja sitten se saa vaikka 99 prosenttia niin sen akyritin, että se, että se, onnistuu niin hyvin luomaan sen datan, että se, että se, näyttää siinä paperilla hienolta. Sitten kun otetaan se ja laitetaan se oikeaan käyttöön, niin se ei, se ei pysty ollenkaan tunnistamaan, mutta se on huomannut sieltä tavallaan ne muutama, muutaman tota, tapauksen, jotka menee sillä d läpi, niin, niin, se tavallaan on, on, antanut pelkästään niitä, ja se tota, ei niin ole treenannut niitä, niitä kohtia, missä se, mitä se ei osaa. Ja, tota, ja tämä on, niinku, tää on niinku pakko ottaa huomioon tällaiset asiat. Joo, eli olikohan siinä nyt kaikki sitten. Joo, eli mä nyt en kovin syvällisesti tähän matematiikkaan mene tässä. Mutta siis niinku, tämä niinku periaate on se, että tämä pyrkii generoimaan pyrkii generoimaan, ja sitten sitä, sitä tavallaan parannetaan tuolla d joka niin kuin pyrkii tavallaan löytämään sieltä, että onko se generoitua vai ei. Ja tota, ja ja, kaksi, kaksi niin neuroverkkoa, jotka keskustelee keskenään, ja, ja tota, eipä tässä, nyt, eipä tässä nyt sitten muuta. Ja sitten tosiaan työlästä treenattavaa, ja, ja tota, että kaksi, me tavallaan joudutaan Toteuttamaan ja treenaamaan kaksi mallia, sen yhden. Kun se yksikin on jo kohtuullisen vaikea operaatio, niin sa saati sitten, että meillä pitää olla kaksi, jotka, jotka niinku, tota, toimii keskenään ja, ja tekee tota, ää, niinku, ää, ja, on, ja onnistuu niinku, kommunikoimaan keskenään. Eli tämmöinen. Noniin. Siinä oli oikeastaan, niin kuin, melkein voi sanoa, että tämä oli niin neuroverkkojen puolelta niin viimeinen tämmöinen asia, mitä me käsitellään tässä. Et seuraavalla kerralla mä katson vielä vähän taaksepäin ja, ja käyn, kä teen semmoisen tota, tiivistelmän, mitä, mitä me ollaan neuroverkosta puhuttu. Ja tota, käydään niitä luento tai näitä, näitä matskuja, mitä me mitä on tehnyt ja puhun sillä lailla, niin kuin, että jos on jäänyt jotain, tietysti, tietysti, jos jotain on jäänyt epäselväksi, niin tota, voitte laittaa tuonne kommenttikenttään, että mi, mi, mitkä on semmoisia asioita, mitä, mistä pitäisi, niin kuin, mitä pitäisi niin kuin avata vielä. Niin jos, jos, tota, jos tulee hyviä, niin mä voin katsoa sitten, jos mä... Tota, ö, Katsotaan, katsotaan, jos saadaan tähän vähän tota, tällaista, että tekin, tekin antaisitte jotain kommenttia siitä, että mitä, mitä mun pitäisi niin puhua. Siis tästä, tästä nimenomaan, kun me ollaan tämä neuroverkkopuoli käyty nyt, niin mi, mitä asioita mun pitäisi kerrata vielä niin kun, ja selittää ja, ja tota, mitkä olisi semmoisia. Jos, jos tulee jotain semmoista, niin, niin siihen voi laittaa, niin mä katon sitten, jos... jos mulla aika riittää. Niin. Mutta jonkin, jonkin, näköinen tämmöinen kertausluonto nyt tulee seuraavaksi sitten. Joo, eli siinä oli kanverkot lyhykäisyydessään, ja tota, me jatketaan hetki tässä. Öö, mä, mä en nyt lupaa mitään, mutta mä pyrin tota, nää, tämän neuroverkkoon se kertaus niin tekemään tässä kohtuullisen nopeeseen tahtiin. Sitten voi tulla pitkä tauko, mulla on tässä nyt näiden työpuolen kanssa, niin saattaa, saattaa tota, tulla aika kiirus tässä tota, muutaman viikon päästä, niin, tota, niin voi olla, että, voi olla, että vähän, vähän viivästyy nämä hommat, ja onhan nämä vähän viivästynyt nytkin, mutta tota, mut katsotaan, katotaan seuraavaksi sitä kertausta, ja sitten mennään sinne klusterointiin joskus. Joo, kommenttia saa edelleen lähettää, ja, ja tota, painaa likee ja, ja tota, tilata kanava, juu, ja vinkatkaa kaikille kaverille myös tästä kanavasta, juu, moi!